saamme seurata maailman kuulua Fruit Chef Annia. Annetaan pienet aplodit hänelle, hän täältä hän tulee. No niin, tervetuloa tähän Fruit Chef Anni kouluun. Täällä meillä tänään on sitten omenaa, appelsiinia, okei, se omena. Ja omenahan on semmoinen historiallinen hedelmä, joka kertoo tulevaisuuden. Tämä omena tulee kertomaan minun tulevaisuuden miehen. Katsokaas. A, B, B. Eli hän on Benjamin. Sitten sukunimi. Mitä? Hetki vaan. A, B, C. Benjamin Sisiotti. Hän on Italiasta. Mahtavaa. No niin. Oletko valmis, apuri, oppimaan kuinka omenaa kuoritaan oikealla tavalla? Kyllä. Kyllä. Tämä on jännittävää. On. Tässä on tämmönen kuorimaveitsi. Se ei ole veitsi, se on kuorimaveitsi. Se lähtee näin. Otat ranteen, liikkeen, hellän ja kuorit sen omenan niin, että siitä tulee yksi kokonainen. No ja itkettää, kun se on niin siitä pitää olla yksi kokonainen semmonen pitkä, mutta nyt tää ei nyt. Oi. Mut näin se menee. Näin se menee. Ja tästä kun olemme päättäneet kohta tämän kuorinnan niin, että se on valmis se omena. Se on valmis. Otamme veitsen. Se on valmis. Mä sanoin jo. Tässä on kaksi veistä. On tämä pieni veitsi ja tämä suuri veitsi. Otin tämän veitsen suuren, koska se on vain semmonen kokin juttu, että pitää olla suuri veitsi. Mutta käytämme tätä pientä veistä, koska minä en uskalla käyttää tuota suurempaa veistä. Nyt kyllä. Ja tämä on vielä suurempi veitsi. Minun egoni on tuplasti suurempi. Okei, lähtemme siis täältä sivusta kuorimaan, viiltelemään tätä omenaa näin. Tuolla tavoin. Eli se on hienosti silautettu tuosta. Ja sitten vedämme vähän niin kuin ristiinnaulitsisimme tämän näin. Teette semmoisen hienon näin tuosta. Ja sitten syötte sen. Yes. Tuolla tavalla. Hyvä. Se oli siis se. Jatkatte omenan kuorintaa ihan näin. Ihan tästä tällä tavalla. Näin. Ja syötte sitä. Tuolla noin. Hienosti. Kunnes omena on loppuun käsitelty ja siitä on jäljellä enää tämä. Ja voitte heittää sen possulle. Ai siis, ystävällä. No niin. Sitten seuraavaksi meillä olisi appelsiini. Appelsiini. Appelsiinihan on kuuluisa hänen väristänsä ja siitä, että siinä on paljon sokeria, mutta ei niin yhtä paljon kuin banaanissa. Banaanissa on paljon kaloreita. No niin, 100 kaloria. Tässä on veitsi ja tässä on tämä appelsiini. Espanjalainen appelsiini. Ja lähtee tästä näin sivusta. Otatte semmoisen, sanoisinko 2 senttiä tuosta noin. Ja huomatkaa sormet, ettei ne vaan jää tuonne alle. Ja sitten kun olette leikanneet sen 2 senttiä, otatte 1 sentin vain. 1 sentti. Ja huomaatteko tämän ammattimaisen leikkaustyylin tästä? Näin. Huomaatko? Huomaan. Kyllä. Noin. Kunnes se on viilelty kauniisti tuohon sivuun. Ja sitten aloitamme tästä näistä päistä. Näistä. Otamme
tästä ja puristamme, emme itsemme päin, koska silloin purskahtaa kaikki hedelmämehut itsemme päin, vaan tästä näin. Ja tätä tyyliä minä kutsun, avustantit nauriskelevat minulle, tätä tyyliä kutsumme linnanjuhlatyyliksi. Nimittäin jopa linnanjuhlissa nyt uskallat syödä hedelmiä, koska tämä on niin siisti tyyli, että sinulle ei kädet likannu ollenkaan. Kun yleensä appelsiini on ärsyttävä siitä, että ne likaantuvat. Eikö olekin? On. Okei. Ja jos sinä olet nyt linnanjuhlissa, niin sinä otat sieltä tämmöisiä paloja ja syöt ne hienosti. Näin. Todella hienosti. Tai jos olet yksin kotona ja syöt vaan appelsiinia näin, niin voit syödä sen näin. Mutta ei linnanjuhlissa. Okei. Sitten seuraava tapa. Eli sitten on tämä osuus tästä. Pidän viiltoon haavan tuohon sivuun, kuten näette. Tuossa on tommonen viiltohaava. Niin sitten mä kutsun tätä karibialaiseksi tyyliksi. Eli avaamme sen näin, että se tämä aurinko niin kuin aukeaa. Wow. Ja sitten, jos olet linnanjuhlissa, niin ei kannata tehdä tätä, koska tässä pitää syödä tälleen. Joo, ei kannata, ei. Ja se on tämmönen siellä. Okei, haluatko maistaa? Voimme. Hyvä tyttö. No niin. Ja sitten, tämä on tämä suomalainen tapa. Aina valmiina, sanois Hitler. Siemen! Okei, sitten toinen tapa on tämmönen, että otat sen auringon tälle pikkuhiljaa, kuorit tuosta ympäriltä, noin. Ja taittelet sen näin, jotta se mahtuu suuhusi sille kivasti. Noin. Romanttista. No niin, ja sitten on vielä jäljellä yksi tapa, joka on se semmoinen tapa, että kuorimme, miten se nyt menikään? Tauko! No ei vaan. Meni jotenkin näin. Jotenkin se oli silleen ja sitten tungetti se suuhun. Se oli siinä. Ja sitten seuraavaksi, minkä otamme? Ensi jaksossa meillä on avokadon. Tämä on avokado, se on espanjaksi lakimies. Tai juristi. Ja muita hedelmiä meillä ei olekaan. Paitsi on meillä täällä Snickers. Tämän avaamisen voin opettaa teille. Se on ihan vaan, avaatte sen. Onko pakko? Ootko sä lakossa? Se on paha. Kiitos. Loppuko se siihen? Unohtu vaan vetää enku, mutta Appelsiini. Vielä. Ai jatkuuko tässä joku behind the scenes?